Remo täällä ja tämä on Bounty kautta Vankerisarjan kuudes osa, viides Bounty. Ja vastassa on, kuten edellisessäkin huikeassa ottelussa, yksi pyyntimiehistä, Magneetti. Magneetin status on suunnilleen legendaarinen jo tällä hetkellä. Kaikki tietää Magneetin, eiks niin? Lindellin Esa. Mut nyt ei olla Esaamassa, nyt ollaan Hutissa, pelaamassa Bountya. Magneetti vastaan on pelannut aikaisemminkin. Mun on kyllä pakko myöntää, mä oon voittanut tämän edellisessä Bounty-matsissa, kun pelattiin, niin 7-1. Hän ei varmastikaan haluaisi, että kerron tästä juuri ennen ottelua tai mitään muuta, mutta mä vähän luulen, että numerot ei ole kyllä läheskään samanlaiset tässä seuraavassa pelissä. Magneetti on kehittynyt huikeasti tässä viimeisen 2-3 kuukauden aikana, eikö näin? Totta kai. Statsi osasto Magneetille 15 liigamestaruutta, keskitysprosentti 3. Tossa statsit. Magneetin arvioitu ykkösdivarin voittoprosentti on 74. Elikkä se on just sen yläpuolella, minkä yläpuolella mulla pitäisi olla hirveästi ongelmia ja näin ollen. Joten katsotaan statsit Magneetin joukkue, tän näkee sitten kunnon legitisti täältä. Kokonaisuudessaan tämähän on tosi hullu, tämähän on tosi kova. Boostatut Perry Packers, Modano taas. No kun se on niin kova olevina. Taas Vanekin Milestone, Datsuk Movi Pärisee. 94 Le Cavalier kolmosessa, koska hänen mielestään se on huono ja FB ei toimi. Movi Forsberg, Voracek, Nichushkin, mistäs tää on tullut? Hei, mulla on kyllä parempi, mulla on kyllä puolustuskin 99 tällä, että kyllä jos nyt siitä lähetään, niin Crazy Kessler, joo, varmaan tulee samanlainen mun mielipide ja asennoituminen tähän otteluun oli kuin siinä edellisessäkin. Explode, Riley, Murray, Seabrook, vitsi se veti tämänkin jostain ihme HP-paketista jotain, Myers, Mutsin. Täällä on niinku vedetty hopeapaketista tai bronssipaketista joku Le Cavalier, Datsuk, Perry ja kaiken näköistä muuta hauskaa, että siltä pohjalta Magneetti laittaa viestiä. Juu, laitan Spotifyn päälle, elikkä meneekö sille paremmin, jos se silloin jotkut musat täysil tai jotain. Ja varmaan jälkikommentaari olisi aina se paras ratkaisu, jos haluaisit keskittyä peliin täysillä ja näin ole, mutta minkäs teet? Kyllä tää video jotain kommentaariota vaatii. Kyllä se muuten olisi vähän enemmän tai vähemmän julkaisukelpoinen. Rip mä rip kunnia. Ja tästä ollaan menossa. Magneetilla on 98 hyökkäys ja 98 puolustus. Eli aika samantasoisista on joukkueet kaiken kaikkiaan. Mulla on se pieni pituusero vaan olemassa täällä. En mä tiedä mitä silläkään tekee. On viimeisissä peleissä nimittäin näyttänyt aika avuttomilta nää jätket tuolla vastustajan pyörityksessä, jos on vaan liian hyvää se vastustajan sijoittuminen ja pelaaminen. Mun kotihalli, mut jotenkin tyyli oranssi on katsomassa ja hirveesti. Näyttää tai filipaidoilta. Masoni. Se on niin ironista, että on Steve Mason ja sitten Mason McDonald. Siis kattokaa juman kautta, mitkä statsit ja prosentit vastustajan maalivahdin on kyllä. No kyllä se Magneetti parantanut. Sillä oli voittoprosenttia silloin, kun mä laskin, mä tein se infovideon, se oli 70 ja nyt se on nostanut sen 74. Et siellä on kyllä kovassa vireessä vastustaja tulossa päälle. Tää ottaa avoote ensin. Kääntää, koittaa kääntää alas. Toimii. Ensimmäisenä täältä näin, mutta eipäs mennykkään. No niin, sieltä niin. Oi, ja 1-0. Ei oo ees 2 minuuttia pelattu ja Ryan Johansen tunkee sieltä läpitte. Tämä on huikea etunointiasema. Okei, nyt rauhoitutaan tässä. No enkä rauhoitu. Nyt mennään täysin loppuun asti. Seabrook tulee sieltä. Perhanan hopeepaketti Seabrook. Mä tuun täältä näin. Junttilämärit, Masoni, McDonald. Oi, se miten se aavisti tuo. Mitä enemmän pomppii, niin se paremmin kulkee. Nyt se sit pääs läpi sieltä. Onks tää se tasoitusmaalin paikka jätkällä sitten? Ei vaan mee, McDonald on liian hyvä, liian biistimäinen tällä hetkellä. Ja sieltä tulee sitten jätkän pelurit. Miten siitä voi tulla noin vähän jäähyjä? Ois kyllä 2-2 arvoinen. 1,5 minuuttia vielä kestettävää. Magneetti antaa kovaa vastusta täällä tällä hetkellä. Tuntuu, että maailma ei vain riitä. Paitsi kun minun botti pelaa, niin karvaa kiekkoa pois. Ja melkein teki 2-0. Ja osuu tolppaan. Maali on siellä! 2-0! Wow. Nyt on sitten brutaali paikka, koska mulla on 5-3 alivoimaa 2 minuuttia putkeen. Tämä vaikuttaa hyvältä, tämä vaikuttaa lupaavalta, tämä vaikuttaa maalin hajuiselta. Ja siellä on Ryan Johansen snaippaa pelin 3-0.
Ei se vaan. PM! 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 Viu! Ryan Johansson ekaan erään hat-trick. 4-0 johtoasema ensimmäisen erän jälkeen. Siis Magneetti on oikeesti tosi kova, mutta jostain syystä meidän kahden pelityylit ei oo niinku sopinut toisilleen. Melkein tuli. McDonald. Kalassa! Hei, ei voi olla. Ei kai se pihalle lentänyt. Ai, se sai vaan kakkosen. Ei sit mitään. Ja taas 5-3. Nyt on kyllä pakko mennä, mutta kun se ei vaan vieläkään mene. Ei se mene. Näittekö tuo? Ei taas! Kurinalaisuus keskimääräisesti 8-3 boloks. Mä oon taas AV:lla. Ei voi tulla maalia sieltä. Mä otan lisää jäähyjä. Mä nyt pidän tätä nollaa täällä. Se otti aika lisän. Nyt aletaan taktikoimaan. Nyt alettiin sit taktikoimaan, kun 5-3 taas täällä. Läpi on. Ei mennyt vielä. Mutta siellä on 5-0. Tää on vähän kosmetiikkaa tää loppu sitten. Tää on nyt tämmöttiin. Mä en ois kuvitellut, että tää näin tulis käymään, mutta mä sanoin, miten se edellinen peli päättyi. Ja nyt 2-1 ylivoima hyökkäykseen. Mä otan jäähyn siitä. Kyllä, se on näköjään parempi. Ei mene. Väärinkätinen äijä. Ei mene. Tää on tää kolmas erä mennyt kyllä vähän silleen. Ai vitoneen. Nyt on kyllä aika paha. Kevin Hayes. Ihan harakoille. Mason McDonald saa varmaan highlight. Ei kun Ryan Johansson. No ei sitä tarvi kattoo. Ja sieltä Remo Veivillä. No. Ei oo totta. Pidin. Bug, näittekö te? Ihan käsittämätöntä, mitä toi alkoi tekee toi Modano tossa. Oho. Tässä tuli aika paljon jäähyjä tässä matsissa. Pojoing. Että tämmönen matsi. Antakaa kunniaa Magneetille. Häntä sorrettiin tässä pelissä aivan valtavasti. Mason McDonaldille. Ei mennyt mikään. 20 laukauksesta voitti hyökkäysalueajan. Ja ylivoimat 0-10. Ei, toi on ihan käsittämätöntä. Ei oo totta. Mä en oo ikinä nähnyt näin brutaaleita matsia. Rangaistus minuutti 20. Ei tullut mullekaan YV-maaleja, hei. Vaikka tästä pelistä suuri osa vietettiin boksissa. Tää oli tältä erää. Tää oli osa 6. Ja näitä pelejä sattuu siltikin. Se oli just se paha alku siihen heti. Mä sain sen avausmaalin siihen kärkeen, niin kävi sitten näin. Mutta tää ei tuu ole se normi. Mun voittoprosentti 6 matsin jälkeen on 50. Jotenka jos siitä lähetään, niin... niin. Elikkä. Näkemiin tältä erää ja jatketaan tästä sitten. Joo. Huhhuh.